Huomenta. Aikainen lauantai-aamu, kello 6. Tasan. Tasan tarkkaan Suomen Kennedy on gentleman ollut, on ja tulee aina olemaan Ami Aspelund ja nykytyttöjen toiveesta huolimatta. Ami tahtoi apinamiehen viidakosta, nykytytöt Suomessa tahtovat vain luolamiehen luoliin, tytöt ovat jääneet, nykytytöt siis. Poikkeus on ainoastaan, te tiedätte, minun tyttöni. Enkä kyllä muista välitäkään. Valitkaa te, tytöt, luolamiehenne. Sääli sinänsä yhteiskunnalle. Yhteiskunta menee taaksepäin. Koneet älystyvät. Vai älystyvätkö, känny? Sano. Kirjoitusvirheitä teet jatkuvasti. Kennedy korjaa, vai sinäkö? Horjut ainakin. Tätä tää elämä tänään on, mutta eteenpäin. Kennedy, siis tytöt luoliin ovat jääneet. Ja, bye.